Tänään olisi tarkoituksena korjata tää perän korkeus. Mä kävin ostamassa uudet takaiskarit, eli Opel Astran takaiskarit. Nämä pitäisi kuulemma sopia. Eli jousista pikkusen pois ja nämä iskarit kiinni. Ja sitten täytyy säätää vähän tukilaakeria prikoilla. Kardanin tukilaakeria säätää vähän prikoilla. Ostin myös uudet vanteet tähän. Semmoset tuli hankittua. Nyt madalletaan tää perä. Sitten lyödään nämä kiinni nämä vanteet ja katsotaan, että miten istuu fitmentti. Joo, sitten täytyisi toi iskari. En ole Volvosta ikinä irrottanut iskareita takaa, niin katsotaan. Enkä jaksanut katsoa videoakaan ennen tätä, niin en tiedä onko toi läpipultti. Kohta selviää. Kyllä lähti. Joo, sittenhän tulikin pieni probleema. Elikkä nyt näyttää vähän siltä, että ei oo oikea iskari meillä. Elikkä niin yläpää menis. Mut sitten alapäässä on semmonen homma, että tää pulttireikä on pienempi tässä Volvon iskarissa. Niin varmaan väärän Opelin iskari nyt tullut mulle. Eli täytyy mennä huomenna katsoa ne kaikki Opelin iskarit. Mä otan ton mukaan aamulla. Ja sit menen kattoo. Kolme adapteria piti tehdä, että sai ton toimimaan. Mä laitan sen osanumeron vielä tosta Opelin iskarista, että jos ne on hyvät ja joku haluaa niitä käyttää. Mutta toi holkki ja mä pistän mitat näistä kaikista vielä. Sitten tommonen holkki ja sitten tommonen. Ja nämä pystyy kaikki tekemään niistä vakioiskareista. Niin tommoset kolme tarvii. Noniin, eli näillä
Tuotoksilla pitäisi Opeli Astran iskari mennä nyt Volvoon taakse. Seuraava asentaja saa se auki. Todennäköisesti minä. Koetaan ensin ujuttaa tää holkki tonne. Tämmönen visio mulla oli. Sitten pultti tuohon lähdölle. Jaha. Problem. Tää pultti on vähän tosta päästä tommonen suippo. Elikkä mä lainaan nyt tätä alapään pulttia. Elikkä pistetään holkki. Noin. Pultti lähdölle. Noin. Sitten koitetaan saada iskari paikoilleen. Joo, ei mennyt ekalla. Katsotaan nyt. Onks tää nyt varmasti sen 6 milliä, ettei tää jostakin kohta vähän paksumpi. Ja juu, kyllähän se on 0,5 milliä vielä liian paksu. Ei muuta kuin pieni hierasu tosta vielä pois, niin saattais vaikka mennäkin. No niin, uusi yritys. Ai saakeli. Joo. No niin, nyt mä sain tonne ton laitettua ja istuu oikein hyvin. Näyttäisi, että toi alapääkin menee just sopivasti ja sinnekin tarvii sitten pikku prikka tai holkki tehdä. Mutta yläpää on oikein hyvä. Mä tosiaan tästä lähti jousesta nyt 2 kierrosta. Suihkasin pikkusen maalia siihen päälle ja tämänkin maalasin. Tää tosiaan puuttu kun mä ton purin, mutta tää löytyi tuolta auton mukana tulleista kamoista. Niin nyt vielä pistetään jousi kiinni. Sitten toi iskarin alapää kiinni. Ja sitten päästäänkin testaamaan. No niin, sain nyt tänne toisen puolen valmiiksi. Tai itse asiassa täytyy noin pultit vielä kiristää sitten kun tää on maassa, mutta nyt tosiaan siellä on 2 kierrosta lyhennetty jousi ja Opelin iskari takana. Ja se oli kyllä reilusti lyhyempi toi jousi, eikö siis iskari, eli joutui vähän jopa niinku tunkkaa, että sen sai sinne, että se on kyllä varmasti siellä hyvin se jousi. Sitten oikeastaan jännittää enää se, että korkeus, että miten fittaa noilla vanteilla ja sitten ajettavuus. Mutta ei siinä mitään. Tänään saadaan varmasti vielä testilenkit otettua. Kello ei ole vielä niin paljon ja niin kuin tiedätte, niin ensimmäinen puoli kestää aina kauemmin kuin toinen. Tällä puolella irrotin jousen, niin siellähän oli reikä. Sinksasinkaan mä itteni. Unohdetaan toi. Tonne mä nyt näytän, että tonne tuli se paikka tehtyä ja se on nyt siellä ylhäältä toi jousi. Elikkä tonne tulee tosiaan se 6 milli holkki tonne ylös. Mä pistin sen tälle puolelle, elikkä tänne niinku renkaan puolelle se holki. Et sen sai tulla pultilla siihen mallattua. Sitten tosiaan tonne alas tuli se sorvattu holkki, se tuli ton iskarin putken sisään. Ja sitten tähän reunaan tuli vielä se, oliko se nyt 15 milli holkki. Koska toi iskari luonnostaan menee ihan tonne sivuun jostain syystä, niin mä en laittanut sitten molemmille puolille holkkia, vaan mä laitoin yhden tänne. ChatGPT sanoi, että laittaa sen niin luonnolliseen asentoon se iskari ja sit mä laitoin. Niin hei, nyt mä pistän äkkiä tän nippuun ja sitten koeajolle. Jännitys tiivistyy, miltä tuntuu ajaa. Mitäs jäykkyys? Mutta joo. Sano taas nyt, mitä tosta nyt? Kyllä se saisi vähän olla matalampi vielä. No niin.
3/4 kierrosta myöhemmin. Joo. Eiköhän toi kelpuuteta jo. Tosiaan tästäkin haluaisin ottaa pätkän, eli kun madalletaan Volvoa, niin jos ei halua ostaa noita säädettäviä tankoja tänne taakse, näitä saman tien, eli maksaa aika paljon, eikä niitä oikein hirveästi saakkaan niin kuin ihan helposti täältä Euroopasta, että pitäisi aika kaukaa tilata. Niin näillä ei saa säädettyä sitten pinionin kulmaa kuntoon, ja jos nämä kulmat ei täsmää, jos tämä kulma ei täsmää ton kulman kanssa tuolla edessä, niin se aiheuttaa aivan jumalatonta tärinää. Joten näitä pystyy säätämään sillä lailla, että tästä irrotetaan tämä levy 4 12 mm pultilla. Sitten tätä nostetaan, tätä laakeria. Eli siihen vaihdetaan pidempi pultti ja 12 milliä on maksimi, mitä sitä saa ohjeen mukaan nostaa. Eli tähän laitetaan tähän levyyn se pultti, laitetaan täältä pidempi pultti. Ja sitten siihen pulttiin 12 milliä tavaraa. Näin. Ja sitten näin se nousee 12 milliä tosta keskeltä. Aika simppeli homma. Mutta joo, mä teen tän ja huomasin samalla, että täältähän vuotaa bensaa ihan kunnolla. Tosta noin. Täällä on ihan gasoliinaa. Mä ajattelin, että mä nyt jälkikäteen sitten kerron vähän, että miltä toi on tuntunut. Niin sanotaan, että ton mittaisella jousilla. Jouset pysyy loistavasti siellä. Ja takapään korkeus on, mä oon siihen tyytyväinen. Eli takapää on ihan riittävän matala. Jäykkyys on noin, nyt ajettavuus on niinku jäykempi kuin vakio, mutta silti niinku sen verran pehmeä, että mun mielestä on paljon parempi setuppi kuin jotkut tosi halvat coiloverit. Tämä on mun mielipide ja mä oon ollut tosi tyytyväinen noihin. Joo, ei muuta.